Jälleen äänessä on sitä asiantuntijalääkäri Ulpo Jalonsalo tuolta THL-rokotusohjelman yksiköstä ja minun on tarkoitus kertoa teille tästä tartuntatautilainsäädännön muutokseen liittyvästä asiasta, että minne ne rokotteiden haittavaikutusilmoitukset ja miten niitä nyt sitten tässä uuden lainsäädännön puitteissa, minne ja miten niitä tehdään. Ja tässähän se oikeastaan aloitusslaidissa sanotaan selkeästi, että rokotteita ja rokotuksia koskevat haittavaikutusilmoitukset, niin lähetetään suoraan sinne Fimealle. Ja meillä rokotteiden turvallisuutta seurataan ja arvioidaan tarkkaan, että se on tarkkaan säädeltyä ihan niin kuin kaikkien muidenkin lääkkeiden turvallisuuden seuranta. Rokotehan saa myyntiluvan vasta, kun lääkevalvontaviranomaiset on arvioineet sen turvallisuuden ja käyttöönoton jälkeenkin turvallisuutta seurataan. Ja mä tässä mun esityksessä menen enemmän nyt tätä viranomaispuolta läpi ja sitten meillä on Hanna esitys perässä, jossa puhutaan muuta sitten, mitä turvallisuuden seurannan kannalta tehdään. Eli tavallaan vielä se käyttöönoton jälkeenkin, niin viranomaiset seuraa sitä rokotteen turvallisuutta ja mahdollisia haittavaikutuksia, ja Suomessahan tämä lääkevalvontaviranomainen on siis lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimea. Ja Fimea ylläpitää tämmöistä lääkkeiden valtakunnallista haittavaikutusrekisteriä, johon tallennetaan myös siis rokotteiden ja rokotusten haittavaikutuksia ja niiden epäilyjä koskevat ilmoitukset. Tavanomaisimmat haittavaikutukset selviää tutkimuksissa jo ennen sen myyntiluvan myöntämistä. Mutta tämä turvallisuusseuranta on tärkeää, sillä sitten kaikkein ne harvinaisimmat haittavaikutukset niin selviää vasta, kun se rokote on ollut hyvin laajassa käytössä. Joskus tarvitaan miljoonia ja miljoonia rokoteannoksia ennen kuin joku erittäin harvinainen haittavaikutus saataisiin sieltä esille. Oma osuutensa tässä haittavaikutuksen havaitsemisessa ja raportoinnissa on myös näillä rokotteita määrääville ja toimittaville ja rokotusten järjestämiseen osallistuvilla tahoilla sekä niillä rokottajilla ja rokotetuilla. Ja tämä haittavaikutusilmoituksiin perustuva seurannalla, niin sillä pyritään löytämään nimenomaan tämmöisiä signaaleja mahdollisista aiemmin tunnistamattomista ja harvinaisista haittavaikutuksista, jotta niitä voitaisiin sitten tutkia tarkempaan, että näyttäisivätkö ne oikeasti liittyvän johonkin tiettyyn rokotteeseen vai eivät. Ja uuden lain myötä haittavaikutusten ilmoitusten käsittely siirtyi siis kokonaisuudessaan Fimealle. Fimea lähettää tiedot kaikista ilmoituksista rokotteen myyntiluvanhaltijoille ja WHO:lle. Kaikista vakavista haittavaikutuksista lähetetään tiedot myös EMAlle. Ja rokotteiden ja tämmöistä hyöty-haittatasapainoa arvioidaan jatkuvasti muun muassa just tämän haittavaikutusilmoituksista kertyvän tiedon valossa. Nämä haittavaikutusrekisterit on osa tämmöistä jatkuvaa turvallisuusseurantaa. Ja usein näitä tämmöisiä haittavaikutushavaintoja, niiden epäilyjä, niin käsitellään juuri täällä ihan EU-tasolla. Ja sitten tähän kuuluu tähän toimintaan muun muassa tämmöisiä määräaikaisia turvallisuuskatsauksia, jossa käydään läpi kaikki niin kuin yhdestä jostain rokotevalmistajat kertyneet tiedot ja arvioidaan sitä hyöty-haittatasapainoa aina määräajoin. Ja tämä on kaikki sitä viranomaistoimintaa. No, uudessa laissahan yhtä lailla meillä edelleen on velvollisuutena seurata rokotusohjelman rokotusten tehon lisäksi myös niiden turvallisuutta. THL ja Fimea tekee edelleen yhteistyötä rokotteiden turvallisuuden seurannassa. Fimea luovuttaa haittavaikutusrekisterin tiedot meille THL:lle rokotteiden ja rokotusten turvallisuusseurantaa varten, eli juuri niistä, emme muista lääkkeistä saada, mutta siis nimenomaan rokotteista. Ja jos sitten taas rokotetta tai rokotusta koskeva haittavaikutusilmoitus tulee nyt meille THL vielä vanhan tyylin mukaan vahingossa, niin me totta kai lähetämme sen Fimealle. Ja sitten mä muistutan sitä, että haittavaikutusilmoitusjärjestelmä ei ole millään tavalla kytköksissä lääkevahinko- tai potilasvahingon niihin korvausmenettelyihin, että ne on kaksi ihan täysin erillistä asiaa. Tämä on signaalia detektoiva järjestelmä. Ja millä tavalla se nyt sitten tässä uudessa lainsäädännössä on aseteltu se teksti sinne, niin se on näin, että terveydenhuollon ammattihenkilöllä on salassapitosäännösten estämättä oikeus ilmoittaa toteamastaan tai epäilemästään rokotteen tai rokotuksen haittavaikutuksesta tänne Fimealle. Ilmoittaminen perustuu vapaaehtoisuuteen ja kuten ennenkin, niin pelkkä epäily haittavaikutuksesta riittää. Ja rokotettukin voi tehdä ilmoituksen suoraan Fimealle. Mutta toki me toivotaan, että ilmoituksen tekisi aina joku terveydenhuollon ammattihenkilö, koska sitten siellä on ehkä hivenen tai paljonkin paremmin sitten ne kaikki oleelliset asiat merkittynä.
Milloin sitten tulisi tehdä se ilmoitus, niin edelleen samat ohjeet pätee, että pitäisi tehdä erityisesti silloin, jos epäilee, että toteaa rokotuksen aiheuttaneen vakavan haittavaikutuksen. Ja tässä luetellaan nämä, että millä kriteereillä haittavaikutus on vakavaa. Tietysti jos joku tilanne johtaisi kuolemaan tai jos uhannut henkeä, johtaa sairaalahoitoon tai sairaalahoidon pitkittymiseen, tai sitten johtaa tämmöiseen pysyvään tai merkittävään toimintaesteisyyteen tai kyvyttömyyteen, tai sitten olisi aiheuttanut synnynnäisen epämuodostuman. Kyllä se ilmoitus on syytä tehdä myös, jos se ja ehdottomasti näitähän sillä yritetään tällä poimia tällä järjestelmällä, että jos se haittavaikutus on odottamaton. Eli se tavallaan poikkeaa laadultaan tai voimakkuudeltaan siitä, mitä rokotteesta jo tiedetään, että minkälaisia haittavaikutuksia siihen on jo tavallaan liitetty. Ja tämä on ehkä tämän järjestelmän ongelma, että miten ilmoittaa odottamatonta, että miten sinä havaitset jonkun odottamattoman ja tajuat ilmoittaa siitä. No sitten ilmoitus on hyvä tehdä silloin, jos haittavaikutus on ihan tämmöisen just käyttöön otetun rokotteen, laajamittaisen käyttöön otetun rokotteen aiheuttama tai sen aiheuttamaksi epäilty asia. Jos haittavaikutuksen esiintymistiheys näyttäisi niin kuin ilmoittajan mielestä lisääntyvät, jota tietyn tyyppistä haittavaikutusta alkaisi tulla enemmän ja enemmän vastaan, niin silloinkin on hyvä niin kuin reagoida siihen. Tai sitten jos heräisi epäily jostain eräkohtaisesta ongelmasta. Nämähän on äärettömän harvinaisia, mutta toki aina kaikki on mahdollista ihmisessä toiminnassa. Tai sitten jos olisi kyseessä niin, että meillä on uusi tai laajennettu kohderyhmä, jolle rokotetta ruvetaan käyttämään, niin silloinkin on hyvä olla kärppänä miettimässä, että onko jotain erityistä siellä. No miten sitä tehdään se ilmoitus, niin THL-lomakkeet on poistettu kokonaan siis käytöstä ja ilmoitus tehdään Fimealle, sen voi tehdä joko sähköisesti tai Fimean sillä lomakkeella ja sen lomakkeen nimi on ilmoitus epäilystä lääkkeen tai rokotteen haittavaikutuksesta, eli ihan sama lomake. Oli sitten lääke tai rokote. Kannattaa ilmoittaa pyydetyt tiedot mahdollisimman tarkasti ja kattavasti. Kannattaa kuvata oireet, löydökset ja se tapahtuman kulku. Sitten se riittävien henkilötietojen ilmoittaminen on tärkeä, jotta sitten eri lähteistä tulevat ilmoitukset, samaa tapahtumaa koskevat ilmoitukset voidaan yhdistää. Ja sitten se rokotteen eränumero tarvitaan, että se parhaiten tunnistetaan se annettu rokote sillä eränumeron avulla. Ja erityisen tärkeää se olisi silloin, kun epäiltäisiin eräkohtaista niin kuin ongelmaa, että se on ihan niin kuin tärkeää muistaa. Mutta kaikissa ilmoituksissa, jos on rokote, niin mielellään se aina se eränumero tarvitaan. Ja sitten tosiaan löydät niin kuin nämä ohjeet ilmoituksen tekemiseen sieltä Fimean verkkosivuilta. Mä olen tuon linkinkin laittanut, mutta Fimean sivuilta se löytyy aika helposti sieltä. Tänne Fimean sivulle pääsee tietysti myös meidän tästä rokottaminen sivuston hyödyt haitat osiosta, missä on päivitetty kaikki nämä ilmoitusohjeet. Ja sitten ne, joilla on Fimnet-tunnukset, niin voi tehdä suoraan ilmoituksen sähköisesti sieltä Fimean sivujen kautta, tai sitten sen haittavaikutusilmoituksen voi tulostaa ja täyttää ja sitten lähettää sen. Ja samaa lomaketta tosiaan käytettiin sekä lääkkeiden että rokotteiden haittojen ilmoittamiseen. Tässä näkyy vielä tämä Fimean ilmoituslomake. Näin. Mä luulen, että me jatketaan nyt suoraan sitten Hannan esitykselle ja sitten katsotaan, minkä verran jää aikaa sitten vielä kysymyksille siihen perään. Eli tämä oli nyt oikeastaan ihan tämä lainsäädäntömuutos ja miten ne ilmoitukset nyt tehdään. Ja sitten Hanna kertoo teille vähän tarkemmin esimerkiksi vaikka siitä, että miksi tämä signaalia toimiva järjestelmä ei välttämättä ole niin kuin aina se paras mahdollinen poimimaan asioita esille.